Tervehdys, olen Lauri Vihonen. Tämän videon aihe on, miten pienillä panoksilla voidaan saavuttaa oikeastaan valtava säästö ja toiminnan tehostaminen. Ja tässä keskitytään raportointiin. Yritys haluaa toimittaa asiakasmyynnistään erittelyjä toimittajilleen. Ja tieto on hajallaan eri lähteissä. Me haluttiin kehittää itse raportointia, prosessia. Lähtötilanteessa meillä oli useita eri muotoisia eri lähteistä peräisin olevia tietoja, myyntitietoja kuukausitasolla, nimiketietoa, toimittajatietoa, tietoa pakkauskoosta ja tuotteita nimikkeen elinkaaren vaiheesta. Ja käytännössä tehtiin käsin, henkilö oli oikein Excel-guru, teki sen käsin manuaalisesti useiden Excel-tiedostojen avulla. Jokainen raportin effortti oli kerta asia. Kun tehtiin seuraava raportti, pidetään uudestaan. Näin yhden raportin tuottaminen kesti 5 tuntia, melkein käytännössä yhden työpäivän, tehtiin 3 kuukauden välein. Haastehan tässä oli se, että kun tietoa kootaan useista eri lähteistä ja tiedon liittämiseen toisiinsa oli erilaisia avaimia ja tietomalleja. Kun haettiin pakkauskokoon liittyvää dataa, niin esimerkiksi ehto nimeltä, että kun toimittaja on tämä ja pakkauskoko on tämä tai nimike tämä, tuote on tämä ja pakkaus on tämä, niin toimin näin. Jos se joku toinen toimi toisella tavalla. Ja tietyllä tavalla tämä manuaalinen käsityö teki prosessista aikaa vievän ja alttiin virheillä. Eli summa summarum, tavoite oli tuottaa samat tai paremmat raportit huomattavasti vähemmällä työllä ja mahdollistaa raportin tuottaminen silloin, kun se tarvitaan, tässä tapauksessa kuukausittain. Me tehtiin se näin. Ensin me käytiin läpi nykyinen tietojen yhdistelmä ja mietittiin, että miten se olisi järkevämpää hoitaa. Tietojen lähteet, muodot ja miten liittyvät toisiinsa. Mitähän sitten tiedon automaattisen yhdistelyn säännöt. Sen jälkeen me mietittiin raportointimalleja, otettiin käytännössä ne asiakkaille luvatut mallit ja tuodettiin ne siten, että yhtä nappia painamalla syntyy raportti näiden sääntöjen avulla. Me videoitiin tämä koko toteutus siten, että asiakas ja käyttäjä voivat itse ylläpitää mallia. Tässä ei ole toimittaja koukkua, että konsultin pitää tehdä kaikki pienet, vaan asiakas itse ylläpidä sitä. Ja tässä syntyi työkalu, joka automatisoi ja optimoi toimintaa, joka tuottaa raportit yhdellä ajolla ja varmistettiin lopuksi, että uusi prosessi toimii virheettömästi ja vastaa raportin tavoitteita. Lopputuloksena saatiin aikaan tuottavuusloikka. 5 tunnista 10 minuuttiin tuottamisaika. 4 kertaa vuodessa aina halutaan ja asiakas kuullessaan ja nähdessään lopputuloksen hän sanoi, että tämän panoksen takaisinmaksuaika on 1 päivä. Eli tämä panos oli tosi kannattava. Ja uusi raportointiprosessi säästää merkittävästi aikaa ja varmistaa tietojen korkean laadun ja tunnistaa virheet. Se mitä tässä opittiin on se, että manuaalisen työn automatisointi on mahdollista jopa monimutkaisissa raportointiprosesseissa, kun on oikeat työvälineet, ja videolla dokumentointi on tehokas tapa varmistaa asiakkaan ymmärrys ja osaaminen jatkokehityksen tueksi. Ja tämä projekti on esimerkki siitä, miten pienellä panostuksella voidaan saavuttaa merkittäviä säästöjä ja parantaa toiminnan tehokkuutta. Tähän tapaukseen liittyy blogikirjoitus, joka on verkkosivullani. Lue se. Jos tykkää videosta, tilaa kanava ja nähdään seuraavalla videolla.